Morjesta! Jumppakassivideota. Joo, tänään sitten olisi tarkoitus päästä taas kuntoon ja elämän haluu takaisin. Eli josko se 7.20 sitten lähdetään tavoittelemaan ja eli 7.20. Niin mitä se tarkoittaa? Että meillä on 40 sekuntia jäljellä. Hyvä. Nyys. 40 sekuntia jäljellä ja siitä vaan sitten uutta jumppaa kohti uutta elämää. Mä ajattelin, että jos mä teen 365 jumppaa aina 10 sekuntista haastetta nostaen, niin voisi vuoden päästä olla ihan hyvässä kesäkunnossa. Mutta pidetään nyt tämmönen luja ote elämästä ja vähän niinku mustista tangoista. Eli 40 sekuntia pitää olla jäljellä tossa näytössä ja nostetaan vähän painoja ja ikään kuin totutellaan tätä kehoa taas siihen päivittäiseen liikuntaan. Eli ei aloiteta kovinkaan kunnianhimoisesti, mutta selkeästi on nähtävissä, että ruokavaliomuutokset, liikunnalliset muutokset. Mulla on tullut vähän unenlaatu paremmaksi ensinnäkin. Liikunta on tullut paremmaksi. Sää on tullut paremmaksi. Mulla on kipuja edelleen. Selkä ja nilkka, mutta mä katsoin aina TikTokista Sparta 300. Niin sit mä en enää välitä kivusta. Sanokaa mitä sanotte, mutta TikTokillekin on paikkansa. Siinä kun kattelee ja likettää tietynlaisia juttuja, niin rupeaa saamaan just räätälöityä sisältöä, niin sieltä tulee just aika paljon stoik, STOIC ja tämmöstä sisältöä. Ja onhan siellä toki sitä kännisisältöäkin sitten. Mä kuitenkin tykkään Sankelsia ja tapioviinaa imuraida, mutta pystyispä nyt edes vähän aikaa olemaan ilman kippistä. Et niinku, jos vähän aikaa sais, kun mä oon, se on hämmästyttävää, että saa vieläkin olla elossa ja taistelun syrjässä kiinni. Tämä on myös todella hämmentävää, että miten mä vieläkin olen elossa. Tai siis, no, kipuja on ja haaveet on vesittyneet, diluted ja on niinku silleen vähemmän meininkiä kuin mitä ennen, mutta jostain syystä olen vieläkin taistelun syrjässä kiinni. Ja se merkitsee minulle paljon. Ja usein me otetaan se, että me ollaan edelleen taistelun syrjässä kiinni, vähän niin kuin itsestäänselvyytenä. Tai ei anneta sille arvoa. Mulla on toi vasen nilkka on kyllä paskana, mutta se on nyt tehtävä. A man's gotta do what a man's gotta do. Tää on just sen nilkan. Nilkan tappaja tää, kun se nilkka on jossain vaiheessa marssi murtumoitunut niin kuin 2001 vuonna, niin tää on just pahaa sille. Mut kipu kertoo se, että me ollaan elossa ja paino tippuu. Paino tippuu kohisteen. Mä vaihdoin lihapiirakatkin ruisleipään, missä on kananmunaa. Ja sit mä tein itselleni tänään kananjauheliha, salaatti, makkarakastike, vitamiinipore ja kalanmaksaöljykapseli niinku palautumistuote. Ja tossa äsken mä uurastin tiskialtaan parissa ja siivosin tän kämpän. Mut kyllä tässä niinku meininki on koko ajan. Täytyy vaan yrittää parhaansa. Eikä antaa periksi. Ja mä tiedän, että ei ole paljon, mutta voin vakuuttaa, että tällä hetkellä teen voitavan. Ehkä voisin tehdä enemmänkin, mutta siis vastaavanlaisesti myös kipu ja demoralisaatio lisääntyisivät. Tuntuu, että mä oon iskenyt johonkin golden balanceen, että mun ei tarvii edes hermoraunio heräillä yöaikaa, vaan mä saan nukkua jopa 7 tuntia. Se on mulle aika paljon. Se on mulle aika jees. Niin tää tuntuu toimivan nyt. Nyt kun sais vielä vähän tota herkuttelua vähentymään, niin sitä alettais olemaan aika sweet spotissa tää kuntoilun kanssa.
3 minuuttia jäljellä. Eli sitten kun tuossa on 40 sekuntia tuossa näytössä, niin painetaan stop ja siirrytään käsipaineen pariin. Pitää lujaa ote mustista tämmöistä. Ja siis mä oon tänään jaksanut uudestaan tiskien parissa ihan no problem. Et kyllä tää heti parantaa vointia. Vaikka se onkin vaan 7 minuuttia. Koska jos mietitään mikä on vastakohta. Liikkumattomuus ja 12 kaljaa ja puolikas tapiopullo ja sipsipussi. Niin kyllä tää on mielestä aikamoinen. Ai niistä mun toinenkin jalka on ruvennut kipuilemaan. Toivottavasti mä selviin tästä. Täytyy vaan, tiedättekö, puskea kivun läpi. Tai sit jos kivut eskaloituu riittävästi, niin sekin on voitto, koska sit voi vaan tarttua pullaan. Mutta jos mä nyt aluksi kuitenkin yritän puskea näiden alati muuttuvien kipujen läpi, sattuu tonne oikealle jalkaan taipeeseen. Sinne polveen toiselle puolelle. Sinne on tullut uusi kipu. Katsotaan miten pystyn puskemaan näiden uusia kipuja läpi. En kyllä suosittelisi itselleni lisäämään liikuntamääriä, jos tämäkin määrä sattuu jo näin paljon. Katsotaan murskataanko mun toivo vielä kerran niin kuin kipuja lisääntymään vai pystynkö mä spartalaisesti puskemaan tämän kivun läpi. Mä en yhtään tiedä, että onko luvassa jälleen vaan yksi romahdus lisää romahduksien sarjassa. 45 sekuntia vielä, sit käsipaineen vuoro. Huomaan nyt, että mulla on tasainen kipu tuolla oikealla. Sellainen sykähtelevä kipu tuolla oikealla. Varmaan johtuu siitä, kun mä oon vähän paksu ja huonossa kunnossa, joten se toivottavasti menee vai. Kohta 40 sekuntia, kohta nää 20 sekuntia, sit painetaan stoppia ja siirrytään nostamaan vähän käsipainoa. Tää eka kuukausi on vähän tämmöstä peruskunnan luomista vaan. Kohta stoppataan. Ja stoppia. Yes. Tiukkaa settiä. Kivut ne vaan lisääntyy. Mut saa lisääntyäkin. Norste! Hyvä! Karismaattinen mies. Sitten ei muuta kuin käsipuntturoita vähän. Vitsi, mulle jo sattuu tonne oikeen puolimmaiseen jalkaan. Sinne polven taakke, mut sinne taipeen puolelle. Se alkoi taas se kipu. Se tuli jo eilen. Katsotaan miten mä selviin siitä. Fuck, aina uusia kipuja. 42V 127 kg. Niin ei oo helppoa. Kivut tulee heti. Mut tästä lähtee. Vitsi, me ollaan ensi keväänä fitnessissä. Tai sanotaan toukokuussa. Tää on vasta tämmönen aloittelukuukausi, milloin totutellaan keho semmoseen päivittäiseen liikuntaan. Ja sitten jossain vaiheessa ruvetaan pitää dedikoituja käsipäiviä ja lankkupäiviä ja vitsi, venyttely, jooga. Kaikki vaan messiin niin paljon kuin voidaan. Ja joo, käsipainot on liian pienet, mutta mä haluan alus olla armollinen. Ettei satu. Sattuu jo muutenkin kaikkialle. Hyvä. Tunnemme olomme voimistuvan päivä päivältä. Kivutkin lisääntyy selässä ja jalassa. 20, 19, 18. 17, 16, 15, 14, 13.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sitä grippivoimaa päivittäisiin kotiaskareisiin. Meidän kannattaa elää ja kukoistaa. Me halutaan elää ja kukoistaa. Meidän kannattaa joka päivä keskittyä vointimme parantamiseen syömällä tummaa riisiä ja omenaa. Ja legittei proteiinilähteitä ja kalanmaksa öljykapseleita. Joka päivä voidaan voida paremmin. Mä siirryin jossain vaiheessa metallikrippiin, mutta mä harjoittelen nyt tietysti kunnon takaisin, terveyteni takaisin saamista tämän ekan kuukauden aikana. Päivittäistä liikuntaa ja tollaista. Nyt kun sais vielä herkut vähennettyä. No niin, sitten lankku. Lankku baby. Oliko se 29 sekuntia sitten lankku baby? Näkyykö tossa mitään? Kai se jotain näkyy. Oho, tää ei oo vielä käynnistynyt. Meidän pitää tehdä dramaattinen tauko. Dramaattinen tauko. Odotellaan vaikka käsipainoisiin odotellessa. Päivittäiseen liikuntaelämään. Ei mitään vielä kovin systemaattista. Ei ole käsipäiviä eikä ole treenipäiviä vielä ollenkaan, mutta ruvetaan palauttaa sitä omaa elämäämme kunnon syrjään. Ei sovi unohtaa, että me ollaan 42-vuotiaita, joten otetaan hommat armollisesti itsellemme haltuun. 29 sekuntia lankkuu ja sitten pääsette pälkäästä. Hmm, 28 astetta palopuro, joku vanha säätieto oli tossa. Okei, nyt on paha sitten. Yhdessä, together, we are stronger. Here comes the pain. Joo, kyllä jotkut sanoo, että ei mukaan riittävä, mutta mikä tahansa, mikä saa mut hikoon ja hengästymään, mitä voi harrastaa päivittäin, niin se on varsinkin tässä treenialussa tosi riittävää. Että näillä lähetään ja vointimme parantukoon. Päivittäin muistakaa voimistaa itseään. Ei muuta kuin palataan taas asiaan. Kiitti, että katsoit. Moi!